Terve. Perjantai. Päivä ja jumalattoman hieno avohakkuu. Kuusikko avohakkuu taas. Näin mä perjantai kunniaksi työn alla. Isti perkele etusormeen äsken ampiainen. Just tietenkin tohon nivelekohtaan. Satana vittumaiset kohdasta. Ei siitä ampiaisesta paljon mitään jäljellä jäänyt. Surkoisen tuhannen paskaston lattia. No, et mennyt kuolle. Kuolle muutenkin vissiin pistoksen jälkeen vai? Joo, tässä on marja-ajat, marjastusajat parhaimmillaan tällä hetkellä ja varmaan muutamilla videoilla ennenkin kertonut näitä marjastusjuttuja. Marjastusjuttuja, kun sieltä tulee aina välillä joku melttomaa, kun hyvät marjapuskat hakataan tuhannen paskaksi. Niin. Vanha, tai no, 100 vuotta aikaa, niin ensimmäinen vanha pariskunta, kun tuli, niin mies oli ihan asiallinen, hyvin hiljaseoloinen kaippari ja uija huusi kuin palosireeni vieressä tuo helvettiin täältä. No, mitäs siinä nyt? Siinä sit paljon sanot, kun ei oo niitä mettää ja niin eipä siinä oikein paljon mitään muuta voi kuin sanoa, et ettikää uusi mustikkapaikka. Ja kyllä se vaikutti vähän siltä, että äijä kyllä häpesi niin paljon sitä muijaa, että olisi tehnyt mieli varmaan lähteä autoon saman tien. Se oli enemmän tärkeä paikka se. Sitten oli joskus Eurajoella siellä oli näitä taimaalaisia marjapoimijoita, ne tuli semmoisen pikkupussi kanssa. Ämpäreittäs kanssa ja rupes sit kauheeta vauhtia hapomaan sitä marjaa sinne ämpäriin, että olis saanut siitä, mistä mä hakkasin, niin kaikki marjat talteen. Toi siinä oli vaan semmonen, että tuo, kun latva alkoi kutittelee tuo persauksiin, niin sitten meni taas muutama metri eteenpäin. Ja no tietysti ei itse nyt hakkaamisesta tullut yhtään mitään, kun ne siinä hääräs siinä satana latvojen vieressä. Ja kyllä sitten kun koitti ilmeen möngertämään, niin ne raukkaparat ymmärtänyt sanakaan suomea. Ja kyllä se sitten viittomakielellä jollain tavalla onnistui. Kyllä niitä on muutama kerran jälkeenpäin niitä taimaalaisia poimijoita tullut vastaan. Ei ole mikään uusi tuttavuus nämä. Ja sitten on ollut yhden kerran oltiin tuossa Kulvila passimajalla muksujen kanssa. Olisiko se ollut viime vuonna vai edellisvuonna? Kyllä se on pakko viime vuonna. Oltiin siellä marjastusaikaa. Mitä sit häärättiin? Muksut todennäköisesti juoksi pitkin mettiin ja itse sit koitin pysyä niitten perässä. Siellä tuli yksi mummeli huutamaan, että menkää helvettiin talous nää mustikat. Et
menee ihan paskaksi, kun täällä mupulla pomppii pitkin poikin, että voisit jossain muuallekin juosta kuin mettässä. Ja oli sen verran rivo suusta seakka, että kyllä aika lailla annatin kyllä takaisinpäin, että jos sanotaan, että nuoret tai nuoremmat ihmiset ei osaa kunnioittaa vanhempia ihmisiä, niin ei ne kyllä nämä vanhemmakkaan, olkoon mun puolesta millainen perkele mustikkapaikka vaan, mutta siinä vaiheessa kun sä alat muksuil melttoomaan, että tuo menkää helvettiin talousmustikoa, kun niitä on muutama miljoona hehtaaria pitkin poikin muutenkin, niin kyllä saa haistaa se aika pitkä paska. No itseasiassa siitä tuli tällä viikolla paikallinen pieni kauppa, K-Marketti, mikä tuossa Ulvilas, missä paljon käydään, niin meni käymään, haiko tupakkiin vai mitä sitten mahdoin hakea. Sillä nyt, että siinä ei mennyt minuuttia kahta kauempaa, kun toi kävi kaupassa, tuli ulos, niin mä jätin auton niin siihen parkkipaikkaan normaalisti. Ja sitten kun se oli täynnä muitakin autoja, niin se oli ainoa paikka, mihin mä ajoin, ja siinä oli pyörätelineet. Ja tuli kaupasta ulos, niin tää mummeli rupes messuumaan ja huutamaan ja kiroamaan, että saatana, kusitko, että hän on vartti tässä odottanut, että koska sä tuut ton romus siirtää helvettiin tosta edestä. Se on polkupyörällä tarkoitettu paikka. No, jos se olisi vaan pelkästään polkupyörällä tarkoitettu paikka, niin siitä menisi semmonen kahden autotila. Ja kyllä aika lailla kyllä sai sekin mummeli todennäköisesti hyvin varmasti eläkkeellä oleva, että sillä nyt ei varmaan ole mitään muuta kuin aikaa, että jos hän puolen minuuttia joutuisiin odottamaan, niin ei varmasti hänen maailmaansa olisi hetkauttanut yhtään millään tavalla, mutta jostain tarvii aina päästä kitisemään, niin. Kyllä haistani pitkät vitut silläkin kantturalle. Seuraavaksi kun nähdään, niin ihan tasatarkkaan. Ja kyllä saatana, kun mä näen, että se mummeli on sieltä tulossa, niin aivan varmaan ja samaa kohtaa olta. Ihan vaan vittuutta. Minulle ei vittu. Tuo juuri ne päivineen tuosta. Se meni tietysti poikki. Kallistaa vähän tuossa. Saa polkua vähän tasa-asemmaksi. Sitten on nää on kyllä ihan parhaimpia nää. No ei oo nyt itsellä, kun ei oo ajokone enää sillä lailla ajanut. Jos tieno, sekin on tietysti. Aina tarvitsee mettäpuolelle purkaa vai jos on vaan mahdollisuus. Jos sä menet tieltä purkaa ja sinne tulee autotaan, niin se voi olla uskomattoman pitkä aika se 5 minuutin odotus, mikä siinä menisi. Saatikka sit itse lähdet peruuttelemaan kuorma täynnä taaksepäin ja et tiedä yhtään, onko siellä autoja takan tai mitään. En kyllä enää loppua, no tietysti niin nuo kamerat oli loppuun taaksepäin. Mutta. Niitä on tullut kyllä kymmeniä. Varmaan voisi laskea jo sadois, mitä on tullut melttoomaan. Melttoomaan, että he ei odota. Se on joku muu odottaa. Se on vähän paha lähteä siirtää tuommoista ajokonettakaan pois keskeltä tieltä. Et antaa niitä sit meltota siitä. Mä en edes osaa kuvitella, kuinka paljon puuautot saa keskisormeja ja haistatteluja. En tiedä sen, että varmaan ihan tappoukkauksia. En epäili sitäkään, kyllä ne niin malttamattomia on.
tarttis sama tien päästä. Kyllä se silti itse täytyy tunnustaa, kun noita asfalttityömaita kun välillä on. Niin ainakin tää Porisuunta tuntuu olevan, mä en tiedä onko se tekijöys vai onko se vaan. Tai no, en tiedä mikä on, mutta kyllä tuntuu kestävästi. Aivan sama mitä vittua täällä tehdään. Oli se silta, sillakorjaus tai asfaltin tekeminen, niin kyllä perkele tuntuu sit kestävää kauan. Voi säkkiä kuvitella, että ne olis jotain satana inuitteja, mikä sitä remontteja täällä tekee. Yhtään ihmettele. Kaikki on niin saatana kallis, kun kaikki kestää niin perkele kallis. Vanha firma-aikaa oltiin tuossa Pori lentokentällä tehtiinkö me joku helikopterilaskeutumisalue ja sit laajennettiin vähän sitä ympäristöä. Ja mä olin ajokoneella silloin ja pomo oli sit motoli ja oltiinko siinä sit 2-3 tuntia ehditty tekemään, että samaan aikaan mentiin, kun ei se lentokenttäalueella sit saanut mennä ilman niitä kaikkia maailman lupia. Tai ajokoneen se alku oli aika rauhallista, mutta kuitenkin nyt koko ajan siinä säälettiin menemään. Siinä tuli kaupungin työntekijät, kun ne tuli sit saman tien kaivureittas kanssa ja mööpeleittas kanssa kuorimaan sitä pintaa pois sitä tahtia, mitä me saatiin sit sitä aikaiseksi. Ja rupes sit sanoo jossain vaiheessa, että jaha, että pidetään sit kahvipausse, että mennään Tiilimäen Nesteellä kahville. Ja oltiin, että ei mennyt mitään kahvitaukoja pidet. No ei lähdetty siihen mukaan. Ja sit oli seuraava ruokatunti. Niin sit se yksi äijä tuli sanomaan, että kyllä se on sit semmonen juttu muuten, että te tuutte sit mukaan syömään. Meillä menee urakat vituiksi, jos kaupungin viskaalit näkee, että tuo te ette pidä paussia lainkaan ja hepitelee koko ajan, että heidän saavutetut edut menee vituiksi. Ja no me oltiin toisaalta, se oli ihan, me oltiin tunti hommis kaupungin, tai oliko mikä lehtojuttu sit olikin. Oli se poka pitkä aika, kun tartti pitää niin saatana kahvipausseja ja tuo ruokapausseja, muuten vaan pausseja. Niin en mä kyllä sitäkään yhtään ihmettele, ettei kaupungin hommissa tapahdu, ei yhtään mitään. Kyllä sit mä en pystyis olemaan en päivääkään sit semmosessa paikassa, missä tarvitsisi olla saatana hanskat taskus tuntitolkuun, niin ei jumalauta, ei. Kyllä mä sit olisin tekemäti saatana mitään. Satana, kun tuo nyt kihelmöikin tuo perkele ampiaisen pistos. No. Ehkäpä se tästä. Tossa oli mä kotosin Akkilasta. Tai asunut, tai syntymäpaikka, varmaan sairaala. Mutta asunut koko ikäni melkein Akkilasta. Siellä on sit muutama kuukausi aikaa, kun oli uutisissa, että vanhainkodissa tapahtunut raiskaus. Sulla on, mitäköhän vittua. Ja työntekijä raiskannut saatana vanhuksen. Ei jumalauta, ei kyllä perkele mene sit meikäläisen kaaliin, kuin saatana sairas sä saat olla. Jo pelkästään se, että sä raiskaat jonkun, että sä olet niin saatana munaton, että sä et pillua saa muuta kuin raiskaamaan, niin kyllä tappaa tarttis saatana jokainen. Aivan niin minkäännäköistä vitu oikeudenkäyntiin ei tartti mun puolesta edes käydä. Muuta kuin saunataan ja vitu nappi ottaa. Ei minkäännäköistä muuta mahdollisuutta olisi meikäläisen, jos vittu olisi edes, jos jossain Ugandassa olisi se perkele presidentti, niin kyllä niin olisi kukkuu sen jälkeen ne kaikki perkele tontut sun muut. Ja sitten nämä perkele Ukraina
sodan kusipäät, nää Venäjä, niin sehän on enemmän sääntö kuin poikkeus, että eihän siellä isot herrat mihinkään raiskauksiin puutu. Sehän on vaan niinku tuo kutsuhuuto, kun sä lähdet sotimaan, että siellä kaikki saatana kaksijalkaiset, mikä liikkuu, niin pannaan niin kauan kuin vähänkin henki kulkee ja hyvä, varmaan tapetaankin monet sen jälkeen. Ei jumalauta. Kyllä meni niin perkele tunteisiin taas tuokin saatana puheenaihe. Joo. Semmonen. Tässä täällä on risupuinti, mutta tässä kohtaa ne on niin sen verran kalteva kohta, että mä nyt puin tämän nyt aika lailla tässä pelloreunan, että se on ajokoneen muuten niin vittumainen tässä ajella, jos tossa, no ei tää nyt mikään paha kallistus on, mutta tämmönen laskee tuolta määrin reunaan tämän pelloon. Niin tarvii ajokoneen sit huutaa vittu saatana. Tässä ajee se. Joni kanssa me ruvetaan ne uudet koneet sieltä pojille saapuu. Joni kanssa ruvetaan sit hakkaamaan tätä ja ei sen enempää ei tarvinnut sit kuske etsiä. Tuossa kuuntelin viime viikolla tota Rikostarinoit Suomesta, se on TV-sarja. Sitten samaa hyvä myy Rikostarinoit historiasta. Siellä on tota sen niminen jakso kuin Uuni surma. Ja tota se on Kokemäeltä tapahtunut. Mä oon muutama kerran ollut siinä vieressä aikoinas töissä ja tota vasta jälkeenpäin vasta sain kyllä kuulla siitä, että tota semmonen on tapahtunut. Kaiken huvittain, no äijä muuras muijas saatana leiviuuniin ja oli se vähän aikaa kuritushuoneen, mutta se vapautettiin syytteis, kun ei pystytty aukottomasti todistamaan, että se on se äijä, ketä sen on siinä saatana uuniin muurannut. Niin. No, tietysti täytyy olla todisteet, mutta ei sekään nyt ihan nyt kyllä sillä lailla mennyt. Kaikkihan sen nyt ihan tasan tarkkaan tiesi, että se äijä on ollut se. Ei vaan perkele joutunut olemaan. Kyllä se vapautettiin syytteistä. Ja mielenkiintoinen vekkuli. Vekkuliukko se, että jos on aikaa ja mielenkiintoa, niin kuunnelkaa Yle Areenasta Rikostarinoita Suomesta. Rikostarinoita historiasta. Uuni surma. Ja on siellä monta hyvää, monta muutenkin jaksoa kuunneltaviksi ja katsottaviksi. Minuuttiin olisi vuorovaihto. Me vaihdetaan aina yhden aikaa perjantaisin, niin toinen pääsee vähän aikaisemmin juomaan energiajuomaa kossulla. Niin ei tarvii sitten ihan tuntiviikot tulee varmasti täyteen, vaikkei perjantain töihin tuliskaan. Tai no itse asiassa varmaan olisi tullut.
Ja tähän tuli vielä lisää tähän leimikkoon. Isäntä oli tehnyt toisen samankokoisen kaupan. Tässä nyt menee sit vielä ensi viikollakin muutama päivää. Tämmöstä kyllä ihan kiva. Pitäisikö toi koivu tosta ottaa eka ennen kuin se on tuossa koneen katolla. Sen verran kuiva oloinen käppynä. Muutama kerran on tullut just tommonen samantyylinen koivu niin kajahtanut tohon valorautaan. Sanotaan, että vaikka kuin väsynyt oot, niin kyllä ne paskat melkein housuun tulee, kun se muutama 100 kiloa tohon kajahtaa tohon lasin viereen. Ei ne onneksi kauhean usein. Joo, olisiko tää nyt tällainen perjantai-video. Ei tullut muuten eri kuvakulmasta niin kuin lupasin. Ottaa sitten saatana telinet kotoa mukaan. Mennään nyt täällä samalla tylsällä kuvakulmalla. Kuolta häkiästä. Tehty. Jos jaksoit katsoa loppuja, et ole tilaaja, niin vaan tilata, niin tulee varmasti yhtä paskaa juttua tulevaisuudessa. Toho kantokäsittelyaine, kun se ei vahingossa äskösen puhuttu. Moi. Joo, viikonloppuja ja eläkääpä taas ihmisiksi. Moro.